Joulun paras lahja. Eräänä jouluna saapui todellinen valo maailmaan. Valo, joka valaisee ihmisen pimeyden. Se vihdoin tapahtui. Jesajan kirjan sana kävi toteen. Iisain kannosta nousee verso. Vesa puhkeaa sen juuresta ja kantaa hedelmää. Pieni vauva makasi seimessä. Jumalan poika, ihminen ja Jumala. Immanuel, joka tarkoittaa Jumala meidän kanssamme. On juruusu Iisain juureen, nyt kukkaan puhjennut. On pyhä kirja suureen, sen ihmeen kertonut. Tuo kukkas suloinen valaisee talviyötä keskellä pakkasen. Näin ruusun pyhyydestä soi sana Jesajan. Hän syntyy neitsyöstä, Messias Jumalan. On Herra armossaan sen ihmeen itse luonut ja tullut päälle maan. Luvattu pelastus, jota kautta aikojen odotettiin. Lupaus, joka annettiin jo paratiisissa, kun ensimmäiset ihmiset käänsivät Jumalalle selkänsä ja lankesivat syntiin. Ihminen sai jo heti lankeamuksen jälkeen armon lupauksena Jumalalta, että olisi syntyvä vielä hän, joka polkisi rikki käärmeen eli paholaisen pään. Lankeemuksen jälkeen paratiisissa Jumala piti edelleen huolta ihmisestä. Hän kääri häpeissään olevat alastomat ihmiset valmistamiinsa nahkaisiin pukuihin. Millaista huolenpitoa! Eläin täytyi siis myöskin uhrata. Tämäkin tapahtuma oli esikuvaa tulevasta, täydellisestä veriuhrista, Kristuksesta, joka peittää meidänkin kaikki syntimme. Voimme olla tänään uskon kautta puettuna Kristukseen. Lupaukset täyttäen Jeesus sovitti ristillä syntimme, ja näin hän polki rikki käärmeen pään, ansaiten rauhan ihmisen ja Jumalan välille. Profeetta Jesaja kuvaa tilannetta satoja vuosia ennen Jeesuksen syntymää. Mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Avaan joulun täydellisen lahjan. Se on sitä, että saan kääriytyä Jeesuksen ansaitsemaan pyhyyteen. Lahjan avaamalla vastaanotan pelastajani, vapahtajani ja kätkeydyn hänen voittoonsa ilman omaa ansiotani. Tämä tarkoittaa kutsua levätä armossa ja iloita pelastusvarmuudesta. Nyt ruusu kaunein loistaa, taivaasta tuoksun tuo. Yön varjot päivä poistaa, kansoihin toivon luo. Jumala ihminen, hän otti lapsen muodon, jäi luokse syntisten.
Todellinen valo oli saapunut maailmaan, ihmisten keskelle. Ihmiskunnan aamun koitto ja vapahtaja lepäsi vaatimattomassa tallissa. Hän suostui ihmisen muotoon rakkaudesta, koko luomakunnan kuningas. Sinä yönä enkelten sotajoukko julisti paimenille ilosanoman ja ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Ikuinen rauha Jumalan kanssa. Tämä on joulun paras lahja. Se vastaanotetaan ja avataan sydämessä. Siunattua Kristuksen syntymäjuhlaa. Herramme Kristuksemme, oi poika Marian, sinua rukoilemme, laaksoissa kuoleman, sua että taivaassa me kerran kumarramme isäsi kasvoja.